No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaan Ahvenistolla. Moottoriremontti-tiimi on tehnyt koko viikon tiistaista lähtien. Nyt tiistaina katsottiin puristuspaineet. Siellä oli yhdessä pytyssä paljon vähemmän kuin muissa. He katsoi sitten kameralla sisään ja näytti pahalta. Tuli iso remontti, jota on sitten Peksi ja Tatu ja Laura tehnyt tossa koko viikon. Nyt auto vihdoin toimii. Eilisiin treeneihin ei keretty. Vielä remontoitiin eilen yöhön asti. Mutta ei mitään, nyt toimii, täällä ollaan. Katsotaan kuin päivä lähtee tästä. Ellu lähti Hollantiin rekkamessuille, niin me Peksin kanssa pidetään Pemarista huoli tämän viikon ajan ja katsotaan, saadaanko kuntoon. Vähän oli ongelmia viikonlopun aikana. Käsijarru ei oikein toiminut ja tuntuu, että tehot puuttuu, niin katsotaan, jos saataisiin jotain löydöksiä aikaiseksi ja korjattua. Sä teit, Peksi, jotain löydöksiä tänään. Joo. Tää kuskin puolen takimmainen pytty valskaa. Yritetään löytää nyt jotain syytä tälle valskaamiselle. Tämä erikoisen näköinen. Tää pytty on nyt vähän jotenkin hinkannut. No on se niinku tasalaatuisen pahan näköinen. Ja siitäkin voi olla vaan karstanpalo pois tuossa helmasta. Niinpä. On kyllä tosi hienoa. Pystyykö sitä yhtään niin kääntää? Se on tietty aika hankala. Ellulla oli vähän ollut käsijarrun kanssa jotain ongelmia, niin me pistettiin sitten sinne uudet Ferodon palat, niin jos toimis vähän paremmin. Heissa me! Heissä. Olis täällä näkee? On, minä olen täällä näin. Ihmettelen täällä juuri täällä kuule. Kato mitä siellä on. Vai olja? Olja. Eiköhän vähän. Ei ihan vähän. Joo, vähän Siellä on öljyä. Oil. No niin, se menee sieltä ahtimesta läpi. Saatana. Niin, kapu. Henkinen kapu. Henkinen kapu. Pilalla. Viikko pilalla. Peksien vituttaa osa 1. Kerro kommentit. No. Enkinen kaput. Siellä on oljaa. Olio. Olja. Motorola. Menee tuolta. Tuolta. Tuolta menee Motorola. Täältä tulee motoroilia. Turva-alue. Jos sen ei kukaan koske, niin se on aika hyvä. Toi letku. Tää letku irti. Onko taas siitä, että repisi sitten ylöspäin. Vedet meidän täytyy laskea jostain kohtaa pois. Ei tarvitse ottaa kun tää ali. Joo, siitä vaan on. On. Sanoisin näin. Kuinka otetaanko tuota alimmasta irti? Siitä ylhäältä. Tai siis niin mahdollisimman ylhäältä se. Tää ei vittua. Noin. Osuiks? Aika hyvin. Ainakin äänestä päätellen. Joku osuu sinne ämpäriin. Melkein kaikki. Me soitetaan. Joo. Nää
Niin. Nyt soitetaan Ellulle ja kysytään, että mitä mieltä se on, että me ollaan aloitettu purkaa, niin saadaanko purkaa loppuun. Katsotaan, vastaako se lentävä hollantilainen. Ai lentävä hollantilainen. Lentävä hollantilainen. Jaa. Se on nyt hollantilainen. Joo. Nyt meillä on se patti tuolla pitkin lattioita ja saatiin se yhden pytyn mäntä pois, missä oli vähän puristuksia, niin löydettiin tämmönen pikku probleema. Myydyt. Patti on tuolla. Torstai-iltapäivä ja tallille saavuttu töistä. Töissä on ollut virkistävä päivä. Motori on irti vielä. Siellä on vielä 7 mäntää paikallaan. Otettiin eilen Lauran kanssa yksi haljennut mäntä pois sieltä ja lähdettiin kotiin. Tää roikkuu täällä äärimmäisen vaarallisesti pitkin poikin. Olen huomannut, että tämmönen M60 on ikävä purkaa. Mitään ei saa irti ilman, että purkaa jotain muuta tieltä. Täällä on tää männä. Hän voi vähän huonosti. Katsotaan, jos saatais se vielä huomiseksi kasaan. Tatu toi työpäivän päätteeksi Salosta meille tuommoista. Siellä oli joku kaveri, jonka nimen varmaan tähän kirjoitetaan tai jotain, irrotellut meille tässä päivän aikana Ellun toisesta moottorista vähän mäntiä. Siinä lohkossa oli kannen kierteet vissiin korkannut, niin ei saatu sitä lohkoa tähän. Mut nyt nää pitäisi lyödä yhteen. Häikiiks elämä? Joo. Noniin. Niin synkkää, että tarvii laittaa valot päälle. Joo, varamännät oli Salossa ja Nikon meksu Nikke kävi purkamassa ne meille valmiiksi ja Tatu kävi hakemassa ne Salosta tänne näin päivällä, niin saadaan nyt aloitettua kasaamme. Niin. Täällä on nyt 2 uutta mäntää. Ihan uusia mäntiä. Ihan tosi uusia. Paljon parempia. On ne tähän uusia. Ihan se paremmat laakerit. Noniin. Ei rupea näyttää hyvältä, että lauantaina ajetaan. No, toivottavasti. Suuria lupauksia. Kiitos. Siinä menee 7. Joo. Joo, laitetaan 7. No niin, mä tulin tänne tuolta Hollannista. Mä oon ollut siellä viikon ja sillä aikaa tää Bemari, on löytynyt syitä puutumiseen. Ja mitäs täällä on nyt tapahtunut? Me vaihdettiin männät tohon. Joo, siis tiistaina mä sain viestiä, että aletaan katsoa missä kunnossa männät on. Ja siitä eskaloitukin homma silleen, että sitä ei voinut katsoa silleen paikallaan, vaan se piti ottaa irti ja... Eihän se tietysti purkaantuu sillä lailla nätistä. Niin. Se moottori kävi tuolla ja sitten meni takas tonne. Joo, mutta se ei ollut ihan noin vaan, että olette ollut täällä koko yön Tatun kanssa. Esimerkiksi nytkin 20 tuntia vai mitä? Se on 20 tuntia remontoitu. Samalla silmällä. Näkyy vähän päälle. Siis, joo, ei ole ollut mikään pieni remontti. Ja
Käydään kattoo niitä mäntiä. Mäntälive. Tällainen exodus on tapahtunut tuolla. Ja sitten laakerit oli myös huonossa hapessa. Niin ne on nyt tonne vaihdettu. Oli kaikki männät ja laakerit. Eikö se ollut kaikki männät ja laakerit nyt? Joo, siis männät peivit. Ja kertoinen laakerit on vaihdettu. Joo. Ja sä haluat kans M60. En yhtäkään. Ei tarvitse. Mitä ajatuksia? Vetää saudattomaksi tuo, että hoituu vähän 60. Joo, mutta siis aika uskomaton keissi kyllä. Ja nyt se on paikallaan siellä. Enää tähän isoon remonttiin nähden niin on pieniä juttuja vielä, mutta tänään ei ajeta, vaan huomenna sitten. Tänään ei keritä reivata. Joo, tänään olisi. Tänään jos ajetaan, niin se on tossa edessä. Joo. Tänään olisi Ahvenistolla-treenit, mutta sinne Memori ei nyt kerkeä, että sitten huomenna katsotaan, kuin meidän käy. Tää oli vähän kesken, mutta tehtiin tonne vähän tilaa. Toi lambda on tuolla. Joo. Ehkä saat sen kameralla. Tuolla näkyy tommonen paikka, kun se on hangannut tuonne screameriin. Niin joo. Näkee Joo, kuka. näkee. Niin. Me nyt siirrettiin vähän Joo. screamerin putkea tonne ylemmäs. Onko se voinut vaikuttaa johonkin lambdan Ei, arvoihin? siis lambdahan on toiminut vielä, mutta katsottiin, että se johto on aika lähellä niin Joo. suona. Ai. Sitten, no, toi hitsikone ehkä saadaan kohta fiksattua, niin tehdään tää pakopiipalo. Joo, siellä oli laatikon kannake oli murtunut ja... Joo. Ja laatikon kannakkeen hitsaaja oli sairaslomalla ja niilläkin on hitsikone rikki, niin se on vielä matkalla. Niin, se kannake on niinku siellä. Joo, se saattaa tulla, tai sitten se on tulematta. Joo. Jos se on tulematta, niin me tehdään vielä tänä iltana sitten vaihteiston kannake uusi. Ihan nopeasti. Yksi nopea vaihteiston kannake tähän. Joo. Vähän ruokahommia. Äärimmäisen hyvä. Pistää se suklaata ilmeisesti. On hyvä. TikTokista tuttu. Joo. 8, Oho, kuinka hieno. 9 Piste on 8. ja 10 on sit sen toi. Täällä on 10. Joo. Toi 8 on kyllä hieno. Näyttää isommat sut. Toihan on 8 jo nähnytkään viime aina. Niin. Mä en kyllä tiedä saadaanko mitä väännettiin. Hyvin. Kopluita. Terveego. No niin, tää oli sen verran pelottavaa touhuu tää kiristäminen, että mä en uskaltanut katsoa. Helppo, kiva. Tää rupes justiin tapahtua. Mikä piikki Tatulle tuli, kun se on tekee? Joku lihaspiikki. Mä huomasin vaan, että löytää liihasta en piikki tule. Mikä? Kaikki paitsi moro. Kuka siellä on? Niin toi! Se ei toi joitu kunnolla. Tuossa noin kun seisoi ja koet tuonne pää yöltä puolelta sitä tiukkaa. Niin joo, totta. Nyt kun tää on... No niin, kohrat. Oliko Tatulla vielä se? Ehkä. Kumpi on ykkönen? Adam. Ykkönen, Kagonen. kakkonen. Kolmonen. Älä. Ja Joo. nelonen. Vitonen on aina puoli. Hei! Se käy! Se käy jopa vähän paremmin kuin ennen remonttia. Onko jotain? Ei teidän tarvi. No niin, kohta lähdetään treenaa. Auto saatiin eilen käytiin. Oli pientä moottoriremonttia näillä. Veksi voisit kertoa lopun? Joo, mä
Mä kerron jossain kohtaa paljon tarinaa. Hakea toi radan linja tuolta ja sitten toi on aika armoton siinä, että pitää niinku vaan olla ihan hemmetin kova vauhti. Joo, ja se, että siellä on nyt yön aikana satanut, niin se on varmaan vähän laikukastakin joo, se rata. Joo, se on vähän pitoeroa. Joo. Mutta siis joo, hyvä että tää toimii ja tää auto, se on niinku ihan parasta. Se on kiva. Terve! Lähtikö keula alta vai mitä siinä tapahtui? Oli vaan vähän liukas. Menin sinne ja yksi lähti sinne. Joo. Oi pass! Apparin puolen! Ei oo. Joo. Täällä on lyhyt jatko. Aina kun räikki. Mulla on nyt jo vetarasvaat tukassa. 2 milliä. Se on ihan helvetin hyvä. Tää takapää auraa vähän enemmän. No semmonen 5 metriä. 5 haluut. Pistä se johonkin kiinni. No siihen. Sä voit puhua mulle. Mä voin puhua sulle. Upeeta. Sä voit kato häärätä siellä ja puhua sanoa. Joo. Kauhea hyvä. No siis taka-auraus on 5 metriä. Se on vähän huono. Runkoaisa on näköjään vähän mutkalla. Jarruputki on poikki. Toi Wintersin hieno turvakaarikin on mutkalla. Onks meillä jotain muita probleemia? Ei varmaan. Joo.
Se varmaan hylkistä perävälitystä tai jotain. Vaihdettiin se perävälitys äsken. Ei tykännyt. Onks Tuukka hyvin? On varmaan. Tosi. Pahasti se tossa vetarissa. Elena lähti hakemaan Joussilta tänne fiiliin takatorpatissa. Okei. No niin, lähdettiin Lauran kanssa hakemaan varakynkkää tallilta. Tossa tosiaan ykkösklipillä oli kauhean liukasta siinä mutkassa. Auto meni pikkusen sinne ulos. Siinä oli sellainen betonipossu tai joku, mikä on täräyttänyt sen takarenkaaseen. Ja kynkkä meni poikki, repi iskarin samalla sieltä irti. Ja paisvampi sisäpää meni rikki. Ja nyt ollaan menossa hakemaan Jonskilta iskareita, tallilta kynkkää ja katsotaan saadaanko kasaa. Mutta joo, Laura painelee täällä Odysseilla. Mikä fiilis? No, eiköhän remontoitua tarpeeksi tällä viikolla, että vois pikkuhiljaa loppua tää remontointi, mutta remontoidaan nyt vielä sitten tänään. Joo, siis harmi kun ei ollut mikään iso isku, ihan pieni sellainen osuu siihen betoniin ja meni noin paskaksi. Joo, ja sen siis ainakin niinku spotterille ylempään se näytti ihan siltä, että sä vaan hipasit siihen. Et se oli vaan niinku tyyli, että perä olisi pikkusen osunut niinku betoniin. Mä ajattelin, että ei mitään. Mä ajattelin, että se on takakontti, mikä lensi sieltä, että näki vaan vilahdus. Ja sitten katsoin, että joku pyörii, niin se olikin sitten rengas ja sitten tulee huutaa, että siellä on kynkkäkin ja vielä iskarikin. Niin ei hyvä homma. Joo, siis mäkin katoin ensin vaan toi rengas lähti irti, että no ei se nyt paha. Sitten alkoi katsoa sinne, että jaa, siellä on kynkkäkin kiinni, että hehehe. Mutta ei tuntunut pahalta ja sen takia onkin vähän outo, että olikin isompaa hommaa, mutta katsotaan nyt miten tästä selvitään. Joo, sitten. Jarrusatulaa, jos se sopisi tähän. Ota toi iskarin yläpää irti. Joo, ota. Tähän sopii tää. Nää on tossa. Missä on varmaan ne prikaat. Joo. Ja tällä hetkellä... Onks tätä ilmattu vielä ollenkaan? Ei oo ilmattu vielä. Selvä. tullut viivalle, niin katsotaan, ilman yhteistyökumppaneitahan tätä tapahtumaa ei pystyisi tekemään, niin katsotaan, ketä mahdollistaa tämän tapahtuman. Raskas sarja. Urakointi LP. Tälle kaudelle FDS Pro-sarjassa ensimmäinen lajittelu. Teemu autolla tosiaan BMW E46. Sitten rupeatte ilmaattaa jarrua jo. Joo. On puolesta noin letkua. Miksei se letku ottaa? Mistä se uusi vetari on? Se on mun takana. Se vetari on tässä takana. Tässä. Vetoja entiseen päivään ja uskoisin, että tänä päivänä on paljon parempaa sitten neuvotettavassa kuin mitä media on tullut myös tässä ihan oikealla tällä radalla, eikä pelkästään siellä sivuilla. Siellä näyttäisi siltä, että Vetari on tässä valmiin.
näkyykin, että vasen takapyörä ei ole ihan oikeassa linjassa, eli siellä tosiaan koko tuo kynkkä ja tukivarret repeisi irti, niin se on varmaan sillä vähän vaikea ajettava tuo auto. No niin, ei muuta kuin Jane, anna palaa. Mä rupesin tässä miettimään, että eikö sun tiimin nimi ollut tuo Draama Drift. Et nyt vähän jännittää, että vähän nyt on ollut tämmöistä ikävää draamaa. Mä oon hyvin pahoillani, kisat jää nyt tähän näin, mutta mikä sulla on päällimmäinen fiilis tästä koko päivästä? On kyllä draamaa riittänyt. Meillä on ollut aika haasteellinen koko viikko. Pieni pusu tuli tuossa treeneissä ja se kynkkä poikkesi, se repi koko ripustuksen tuolta paikalta. Me saatiin just ajoissa tää nippuu tähän yhteenvetoon ja vitsi, oli kyllä hauskaa, että auto toimii, että kun olisi päässyt treenaamaan enemmän, niin käsijarru ei tossa myöskään toiminut, niin on toi vähän haastava toi muurille tulo ilman kässäriä. Se pitää paikkansa. Joo, mä näin itse asiassa tämän auton tuolla varikolla, kun se oli ihan atomeina, mun mielestä ihan atomeina. Niin hienosti se on saatu kuntoon ja varmasti ison kiitoksen haluat välittää sinne varikolle tiimille, että jaksaa painaa ja tehdä tätä työtä kanssasi. Kyllä, ihanat mun tiimiläiset, että ilman heitä ei oitais päästy ajaa tänään, että iso kiitos heille. Kiitos Elena, me nähdään seuraavassa osakilpailussa. Kyllä, kiitos. Jos olisin Elenan mekaanikko, en haluaisi tietää mikä on Elenan iso pusu, jos tuo treeneissä ollut oli pieni pusu vain. Joo, kyllä se siinä vaiheessa, kun kynkkä repee irti ja kaikki tukivarret repeytyy irti, niin se luokitellaan kyllä jo ihan isojen poikien pusuksi minun mielestä. Kyllä. No ei se mitään, hienosti on saanut tiimi laitettu auton kasa, mutta Timo näit myöskin tuon vasemman pyörän, niin ei ihan optimikulmat ole tällä hetkellä ollut. No joo, ei siinä ole keretty varmaan paljon kulmia hieroa sen enempää, että se on vaan heitetty sille seinälle ja äkkiä ajamaan ja kokeilee pystyykö suorittamaan. Mahtavaa työtä Elenan tiimiltä. Annetaan raikkuvat aplodit Draama Driftille koko viikon duunista ja koko duunista, mitä tänäänkin on tehty, että Elena pääsi vielä ajamaan. Kiitos Rypsi. Oli paha ahvenista mulla. Mä pistin silmät kiinni, kun tossa tuli tuolta näin. Siinä vasta kuuli, että se veti ohi, niin mä avasin silmät, että onko se hengissä. Vetoin vielä Jos mä menin tonne noin. Joo, mä katsoin kanssa. Silleen ei saa. Joo, ei onneksi ainakin kaikki kuulit, että sulle ei jäänyt sitten. Ainakin siihen saatiin sitä luurin päässä kipattaa, että se varmaan sattuu. Vitsi, olisi ollut hauska vetää enemmän niinku treenivetoa, niin olisikin niinku hienosti mennyt tää auto. Se sanoi, että kyllä nää suoristuisi helposti. Joo, no. Vedosta ei nyt ole hirveästi mitään sanottavaa muuta kuin, että käsijarru ei toiminut, niin suoristu tohon, en saanut tuohon muurille sitä silleen kun se olisi pitänyt. Mutta hauskaa mulla oli. Sitten mä vedin vielä tuolla, mä tiesin, että se oli jo 0 ja sitten mä vedin tuolla kaasulle ja sitten hiekalle vielä tonne ja sitten hinattiin sitä pois sieltä. Oli kyllä. Ne vaan kattelet ja sinne menit. Voi. Ei. Onko Peksillä yhtä hauskaa? Peksillä ei hauskaa. Ettei meillä vaan lopu työt kesken. Varmaan jotain vähän lisää. Vielä. Tää liikkuu vielä ajan tässä on. Joku menee polkeen nyt jarrua. En mäkään tiedä, että mä en uskaltanut katsoa. Siis kun se tuli tuolta, niin mä otan silmät Tällaista tällä kertaa oli kyllä aikamoista
kiitoksia ja nähdään seuraavassa videossa.